katsojat. Täällä me pelataan shakki. Tässä on mun frendi. No tossa on Tuukka, se suvelee teidän takana, mutta ette näe. Niin, mut mä laitan tällä hetkellä maskiin. Okei, katsojat kuuntelekaa. Jos mun superleijona voittaa mun sakista, mun pitää hyppää suoraan tonne jäähän. Ja mun pitää, jos mä voitan superleijona, niin superleijona pitää hyppää keinusta siihen. Ei, mä haluun rengaskeinusta Joo, hyppää. totta, mä sanoinhan jo. Okei. Se voittaja saa 3 kalkkia, kato, tässä. Ja se häviäjä saa vain 2 kalkkia. Sopiiko? Okei, tää on leikattu tää video. Joo, äsken tapahtui kauheuksia. Joo, se oli leikattu. No niin, pelataan, sun vuoro. Joo. Okei. En mä näe mitään, mulla on maski, mitä mä voin näe mitään? Siis mulla on sokea, mutta silti mä näen. No niin. Ali selisnä, bro. Siis mä en näe mitään. No mä näen kuitenkin. Haha. Koska sulla ei ole maskia, eiks niin? Niin. Hevonen tonne. Hevonen sun Sun mus. vuoro. Tapa mua, että sä tapat mua. Joo. Olet mä tiedä, Niin, mutta mulla on 2 jo tapettunut, Tää sulla on yksi. harvinaisempi. Joo, mulla on vielä toinen, kun sun Peffan reikä. Ei mulla ole edes, no niin, eiks sun Mitä, eikö sulla oo sitä? Joo, sun vuoro, sun vuoro. Sun vuoro. Eikö mulla ei mitään mennyt? Ei kun sä voittaa. Nice. Jos tää kestää pitkään, niin ei se haittaa vai mitä? Eiks niin, joo, totta. Koska tästä tulee pitkä video. Joo, mä en oo vielä julkaissut sitä 30 tilan spessua, sori. Mut please, muista tilaa, jos tykkää, please, tilaa. Ja kun laita kommentti, tykkäätkö sä sakista, okei? Joo, mutta jos te ette tykkää shakista, niin kertokaa mitä lautapelejä meidän kannattaisi pelaa. Joo, niin, haluatko sä pelata Unon tai jotain, no niin. Tai Aliasta. Hei, kenen vuoro? Ei sun. Mä laitoin hevosen. Ei! Nyt tippuu vähän shakkiin nappuloita, mutta ei haittaa. Eikö tiedä, että voi tehdä näin? Halleluja, Jeesuksen. Onks tää lähetti? Mä en näe mitään. Miksi jotkut oikeesti laulaa halleluja, Jeesuksen muna? Miksi jotkut laulaa oikeesti niin? Niin, totta. Ei kukaan Se on ihan hölmöä, siis halleluja. Mutta sinäkin laulat, eiks tiiä? En laula, mut siis laulaa. Sä laulat, joo. Sun vuoro, mä laitin lähetti tonne. Laula, Paula. Siis mä en oikeesti näe mitään, kun mulla on maski päällä. Mä et sä et näe mitään, koska sit mä voitan 3 karkkia, sä vaan 2. Hei, kyllä mä näen jotain vähän. No niin sun vuoro, mä laitin ihan läheteks niin. Mä laitoin ton. Okei. No niin. Siis halleluja. Tonne ei saa ohittaa tyyppejä, sä ohitit tyypin. Sori jos mä näytin kameraa äsken tonne päin, mut ihan sama. Oliko se tässä? Joo, se oli tolle. Sä et näe oikeesti legit mitään. No niin, sun vuoro, mä laitin silleen, että Okei. kyllä mä oon hyvä sakissa, mutta en mä näe mitään. Vaikka mä itse sanonkin, niin Long mä siirsin tästä tonne. jos sä tapa mua, niin mä tapan sun itseäni. Onks tuu lähetti? On. Selvä, mä en näe yhtään mitään, kun tää on niin sokea. Tää on ihan hitsin kova tuuli. Kohta meidän sakkinappulat lentää täällä. Mä laitan tää mun kunin. Mitä tää on? Mä tapan sun kingin kohta. Suoraan veitsi sun kingin naamaa. No, okei, selvä, mä laitan tää hefusen tänne takas. Mä en tiedä miksi, mutta mä laitan takas. En tiedä. Okei, sun vuoro. Ja siinä 30 tilan spessussa, jossa me sanotaan, että mun pitää näyttää naama, kun mä saan 30, kun mä kuolen 3 kertaa, niin... Siitä saat. Niin mä puhun nyt, bro. Joo, mutta... Jos se on feikki, koska mä ehkä näytän naaman sodan tilajan spessussa. Okei, Tuukka, kato mitä mä oon syö. Ja sun hevonen vielä.
Siitä sait, kato, sä kuolet kohta. Ja sulkin kingit. Sun elämässä kuolee kohta. Mulla ei ole elämää. Tää on tää on elämää, no selvä. Sun puolella, laita nyt jo. Odota. Ota. Sotilasnumero helikopter tulee. Sotilasnumero, helikopteri tulee. Ups. Suolo. Luukaatko sä tiennyt, että sun hevonen on ongelmassa? Nyt mä voin tappaa tuon. Sä et tiennyt. Ja mä voin mennä, musta tulee ehkä kingi. Sä hävisit peli. Sä hävisit peli. En hävinnyt, koska muista, kuningas saa liikkuu ihan mihin vaan suuntaan, joten... Ei ihan mihin vaan kuin hevonen. Kyllä saa! Ei se on niinku hevonen. Ok, mut siis on hevonen. Ei kuningas saa mennä mihin vaan se menee vain suoraan. Kuningatar saa, bro. Kato, se saa mennä tälleen. Mikä tää? Tuo on kuningatarilla, tuo on kuningas. Ja tää menee vain suoraan ja vinoon. Eli se on... Niin ja taaksepäin. Eli sun pitää mennä vain näin ja sitten sä voit tappaa mua. Sitten mä oon ihan Okei, mun vuoro. Onks mä laittanut sua? No okei. Sä tapat mua. Mä laitan sun sakki. Sun pitää siirtää sun kuningas tai tuo. Selvä. Shakkivatti. Joo, siirrä vaan, tapa se. Tapa vaan kuningatar. Et pysty. No halleluja, nyt sun torni on siinä ja sun torni kuoli. No eikä siinä. Nyt mulla on mä tapoin sun kaikki halvisen kuningas. No niin, nyt se on mun vuoro. Nyt on mun vuoro, bro. Ei kun se on mun vuoro, koska sä tapoit sen mulle. Joo. Onko minun kannattaa laittaa kanhan se on paljon. Siis meillä ei ole enää paljon sakki, koska mä tappoin vaikka monta kertaa. Oh hell no, bro. Bro, why did you... Mut mä tapoin sut. Niin, mut mä tapoin sut. Okei, sä voitat, mut mä saan kuitenkin... No mitä nyt te? No ei Brässä on lopettanut. Tuolla jo toi yksi YouTubettaja meidän kanssa. Joo, se nimi on... mikä sun nimesi on? Purple Cat, okei. Purple Cat on tuolla. Tilatkaa hänen kanavaa ja myös minun. Okei, ja mulla ei ole yhtään kanavaa. Oota. Koska mä oon kuvaaja. Oota hetki. Mä voin vaikka näyttää katsojille nyt tätä. Okei, mä menin näyttää, että tässä on Purple Cat. Moi Purple Cat, miten menee? Hyvin. Siinä kuulitte katsojat, Purple Catilla menee hyvin. No niin, nyt jatkuu. Kenen vuoro? En mä tiedä. Hei, se koveli tuli. Joo, tiedän. Onko se nyt mun vuoro? Ei, se on mun vuoro. Okei, mikä se siellä? No ei oikeesti noin saa tehdä. Ei, mitä tää? No, sun yksi sotilas on kuollut. Hei, se oli tuolla. Mä siirsin sen tähän! Hups, adeks. Okei, mun vuoro. Okei. Oh. Nice. Nyt sen voi laittaa tohon. Jos sä siirrät sen tohon, niin mun kingi tappaa sut. Ei, mun kingi on täällä. Sun vuoro. Okei. Chilla, bro. Koska me ei näe mitään, niin mitä mä voin nähdä, kun täällä ei mitään? No mä siirrän vaikka nyt tota Pevosta. Minne Peho? Et sä voi... Peffaa siirrän. Paitsi... Ei. Hetkinen, mä voin laittaa mun kingi siellä. Kingi saa liikkuu vaan yhden. Onks tuo? Mikä toi on? Onks tuo? Ai YouTube-video. Onks sä laittanut leikauksen? Nice. Mutta en oo laittanut, mutta tää Purple Cat tuli näyttää mulle yhtä videoa. Joo, okei, nyt se on sun vuoro. Mä laitin sotilas tohon. No niin.
Ei oo. Tossa on. Okei, siis mihin sä... Hei, mä nyt voi, koska mä katson Tää siellä on soti. Siellä mä laitan tänne. Noniin. Sun vuoro. Ja sulla on aikaa. Se on sotilaat on aika kuollut. Mulla sulla on enemmän sotilaita, sulla on vain kolme pientä sotilaspapaa. Mutta mun on harvinaisempi kuin tämä. Joo, mut... Hei, kato. Hei, mä en voi nyt katsoa. Oo. Siitä sait. Ai jaa, vai siitä sain muka? Mitäs, onko se laittanut ihan hyvin sakki sinne? Ota hetki, mä tulin vaan katsomaan. Älä liiku mihinkään. Mä tapoin sun toisen tornin. Eikö sä laittanut? Häh? Eikö sä laittanut? Mä tapoin sun toisen tornin pää. No niin, nyt se on. Muista... Kato, mä tapoin sun 2 tornia. Joo, mä entä sun puhelin. Eikö se video osu siihen? Eikö se näe? Jos sä laitat tohon, niin se näe mitään. No, ihan sama. Sori katsoja. Kenen vuoro? Sun. Mä tapoin sut mun tornilla. Mä laitan ehkä tähän. No, niin se on parempi. Nyt sä ei voi tappaa molemmat, koska mä voin tappaa sua sakilla. Et voi. Niin, nyt se on sakki sitten, jos sä tapat. Pakko suojella kuningasta. Pakko suojella. Ai niinkö? Onks sä niin hitsin? Oot sä ite dam? Hei, musta tää on lähetti on. Ja musta se hevonen on harvisa. Tää on kestänyt 12 minuuttia, nice. Oh niin, ei sitä minäkin, mutta sä lait... Haluutko? Joo, laita vaan siihen, laita tohon. Okei. Brää, so dum. Se on ite, koska mä voin, sä syöt mut. Sä syön mut sitten, kun mä laitan sinne. Et sä voi taas. Okei, selvä. Se on mun vuoro. Halleluja! Oi, ja hiljaa! Brothers! Please tykätkää ja tilatkaa, niin voitte auttaa minua voittamaan tämän shakki, eiks niin? Sitten sä häviää, sitten mä... No niin, jos mä hävin, niin mun pitää hyppää keinusta. Jos Long hävin, niin se pitää hyppää tosta lumivuoresta. Tilaa kanavaa, jos haluaa, että Tuukka hyppää. Tai tykkää videossa, mä hyppään, jos mä häviän, okei? And he will be, Long or Tuukka will be dead. Very badly. Joo, kenen vuoro? Mitäs tulee tasapeli? No molemmat hyppää. Tai ei hyppää. No niin, sun vuoro. Jos tulee tasapeli, niin miten me... nyt mä tiedän. Jos tulee tasapeli, niin... Mä saan vain 2. Joo, ja sitten Marvanille vaan 1. Okei, eli se kaveli. Okei. Eli se Purple Cat. Joo, eli sun vuoro. Eikö sä siltänyt mitään? Joo, chilla bro. Eiks tuo ollut? Missä tää oli? Brää, sun vuoro ei ole nytten. Eiku hetkin. Missä tää oli? Ei, Kinger! No niin, siirtää vaikka Kinger tohon. I believe. I'm so tired. Sulla on liikaa sotilaita, vaikka mulla on harvinaisempi. Kato mun, missä mä olin kuollut, okei? Niin sä oot, sun 2 torni on kuollut. Kuvaa ihan kokonaan tasa. Joo, mutta kun me nähtiin mun tyyppei. Joo, mutta kuvaa siltikään sakki noutaa. Onko se nyt mun vuoro? Chipi, sun vuoro ei oo vielä. Nyt on mun vuoro. Long, nyt on mun vuoro. Mä en laittanut mitään. Long, nyt on mun vuoro. En mä laittanut mitään. Se oli mun vuoro. Se oli sun vuoro, kun sä liikutit joo. No niin, nyt se on sun vuoro. No niin, mun sotilas kuoli ja mulla ei oo mitään vaihtoehtoa kun
tämä kingi. Te ootte varmaan silleen, miksi me kuvataan shokkia ulkona? En mä tiedä. Koska Purple Cat on tuolla. Joo, koska tää ulkona on aika laikasta. No niin. Hei, miksi sun nimi on Purple Cat? Ai Catnapin takia. Hei, kato. Mä näytän. Okei. No, No tätä. no niin, mä tiedän sä oot toi Purple Cat. Mä oon tilannut sun kanavan. Niin mäkin. Oot sä tilannut mun? Mä oon tilannut sun kanava superleijonaa, mä oon kuvaaja, eikö sä tiedä? Mut mä en sulle sanonut. Joo, tässä on tää mun kanava, joo. Te ei varmaan tiedä, kun mulla on 30 tilaajaa. Tässä on Spyro-osia, sit tässä on tämmösiä. Hei, tässä on tää, kun tämä hyppäs lumivuorelta. Älä kuvaa vaan, kun mulla ei oo How a maskia. lemon of fly. A lemon of butterfly. Siis tuolla lumivuoresta se hyppäs. Niin. Okei, nyt jatketaan. Koska muuten tässä videossa tulee liian... Me ollaan kuvattu 16 minuuttia. Ei haittaa, tässä voi tulla pitkä. Onks se nyt muu vuoro? Tää on sun vuoro. Sun vuoro. Et sä liikuttanut mitään. Bro. Tää Bro. on kaapia. No ei toi ei saa tehdä. Ei oo, what the... No sä voit tappaa mun yhden sotilaan, mut ihan sama. Ei kiinnosta, mä haluan. Häh? Nyt sä et voi tappaa. Shakki Matti. Eiku Onks shakki. tuo sakki? Tuo on ihan sakki. Joo, mut sun elämässä on shakki. Ei mä oon sakki. Ei kato, sakki. Katsokaa, sakki. Pakki. Sun vuoro, sun pitää liikuttaa. Älä liikuta muita vai tämä vaan. Tai sä voit liikuttaa, jos se on turvallista. Miten niin sä muka tapat mut? Se on sakki. Kingi ei saa liikkua kuin vaan yhden, bro. Ei, tuo on kuningatar. Tää menee yksi. Tää on se. Tää on kuningatar, se me liikuttaa. No niin. Oh, brothers. Niin ei mä voi tappaa sua, koska sä voit tappaa mua. No miksi ei voi käyttää näin? Sä voit uhraa kyllä sun sun... Sorry. Asianrat. Tiedä kaapia. No niin. Ei kiinnosta. No hyvä, voi tappaa sut. Bye bye you little poop. Hei! Et sä voi tappaa sitä. No niin, mä liikuin tohon. Missä on mun kingi? Tuo on mun kitsi kingi. Joo, toi on sun kingi! Ei oikeesti. Ehkä mä voitan sua, koska sulla on Et vähemmän. voita. Ai niinkö? Mut sä et voi mennä. No niin, eikö se on nyt? No sit taas sä et kato mua. Sä et voi tappaa mua. No mä voin tappaa sua. Tyhmä virhe! Ei joo. Kyllä sotilas saa Et sä voi tappaa taaksepäin, sun pitää mennä eteenpäin. Onks se niin? Tam. Tuuka, eikö sä tiedä, että sä voit mennä taaksepäin, kun sä voit mennä vaan näin? Joo, tuli selväksi. Ja se on sakki vieläkin. Lipsinä. Sä kohta kuolet siellä menneisyydessä. No pakko oikees. Okei, kumpi sinä valitset? Sinä tai sun sotilas? Kingi. Okei, liikuta. Sun vuoro. Sun pitää pakko liikuttaa sun kuningia. Sakki, siitä saat manipulua tästä. Eiku. Sakki. Oh my god, mä oon tosi hyvä tästä. Sulla on pakko. Kumpi sinä valitset? Hei, et voi. Ota hetki. Älä. Laita se takas. Ota, mä näytän sulle.
Sulla on sokki. Kato, mulla on hevonen, sulla on tässä sokki. Noi. Onks tiivä? Häh? Kiitti. No niin. Mä häviin. Mut mua ei kiinnosta, vaikka mä häviin. Niin, mut sä joutui hyppäämään. Mulla on vaan yksi kuningas enää. No niin, sotilas. No niin. Sun vuoro. Ei kun... Sun vuoro. Mä tiedän, että mä tuun häviin. Ahahaha. Mä tiedän, mä tuun häviin. Sun vuoro. Sun vuoro, mä laitan tohon. Okei. Sun vuoro. Sä kohta hävit, mä oon maailman mestari sakki. Ikinä. Vaikka en näe mitään, niin mä oon supersokea. Ota hetki. No niin. Oikeastaan no mun edes voittaa. Et pysty. Miten sä laitat sun... Se on pakko. Sä et saa laittaa suomi No mitä jos laittaa sotilas tänne, niin mitä mun pitää tehdä? Brän on otettu! Älä ota sieltä! Vai mitä katsoja tätä? Ei, no sotilas menee näin, niin mitä se tekee? Ne ei mitään, niin sen pitäisi muuttaa tämän. Joo, brö. No niin sun vuoro. Se on sun vuoro, koska se sotilas, joka pääsi tänne, niin se saa muuttua. Oikees, mä tuun hävii. Oike. Eikö sä tiedä, että voittaminen ei ole tärkeää? Ei niin. No selvä. Hai. Kuinka Niin, mut se et voi silti liikuttaa. No niin sun vuoro. Sulla on viimeinen mahdollisuus. Mitä sanot? Sun pitää sanoa Shakki Matti, jos tää on viimeinen kohta. Joo, liikuta nyt liikuta tänne. En liiku. Sun vuoro, sul pakko. Hyvästi! Sakke! Matt! Hävisi peli. No niin, ala kuvaa mua, okei? Nyt sä voitat. No niin, ota. 3, 2, 1, nyt! Varo, mä oon täällä keinossa. Hei! Nyt sun... Leikkaa siihen asti, kunnes mulla on kovat vauhdit. Okei. Oi katsojat! Mä hyppään nyt! Itse mun pää! Kiitos katsojat ja heippa! Ja Tuukka saa 2 kalkkia ja minä saan 3 kalkkia. Hei, lopetan. Ei, what the fuck? Ei, lopetan.